Tervetuloa uuden videon pariin ja tänään onkin aiheena semmonen, että maistellaan Jennin kanssa kesäuutuusjuomia. Millä fiiliksellä? Hyvällä fiiliksellä. Tätä on tässä suunniteltu nyt jonkun aikaa. Niin, koko tää veneretki, mitä ollaan edellisellä videolla oltu, niin tää on toteutettu sillä veneretkellä tuonne Etelä-Päijänteelle ja nyt on vene parkissa, niin voidaan ruveta maistelemaan. Ja hei, meillä on tänään kesäuutuuksia, laittituotteita, sehän on nykyään trendi. Kaikki laittikama trendaa. Kokonaan uusi peluri pelikentälle on tää Launcheri. Ja mä ainakin innolla ootan, että pääsen maistamaan. Mä en maistanut näistä mitään. Onko Jenni? Nämä on kaikki mullekin ihan uusia ja erityisesti näitä tässä himoitsen. Jes. Ei kai siinä. Lähdetään yksitellen maistelemaan ja pidetään hyvin simppelinä, että me ei olla mitään ala-ammattilaisia tavallaan. Mutta tavallaan kyllä. Tavallaan ollaan, niin pidetään kuitenkin aika simppelinä tämä kattaus, ja, että mitä kommentoidaan, niin ruvetaan maistelemaan. Mistä Jenni sä haluat, että lähdetään liikkeelle? Pitäisikö lähteä oletetusti parhaasta vai oletetusti huonoimmasta? No voidaanko me olettaa? Aikaisempiin kokemuksiin Niin, perustuen. aikaisempiin kokemuksiin perustuen ja näiden niin kuin makuun. Eli mikä se sitten olisi? No jos parhaasta lähdettäisiin liikenteeseen, niin mä olettaisin, että tässä on aika kova minun suosikki. Ja jos heikoimmasta lähdetään liikkeeseen, niin täällä on sen takia, että oletan, että tää on makea. Joo. Eli Lingonberry onko se vattu? Puolukka. Ja sitten täältä löytyy mansikkaa strawberry. No otetaan Lingonberrystä, niin Leerit saa aloittaa. Yes, sir. Näistä Hartsun tuotteista pitää heti sanoa, että nämä on kaikki tehty aitoon kiinni. Mikä on ensipuraisu? Aika makea on tääkin. On makea. On aika makea. No on kyllä, mutta siis tässä on 26 kaloria saassamillissä eli desissä. Eli nämä on siis todella vähän kalorisia. Nämä on niin kuin lonkerolaitteja, mitä on nyt tullut heinäkuun lopussa kauppoihin. Ja siis käytännössä terveysjuomaa. Joo, todellakin terveystuote. Otapas vielä. Mä tykkään. Saat sä se puolukan sen? Kyllä se erottaa, joo. Joo. En mä tiedä. Etsi kyllä, mä voisin ostaa mutta en mä koko iltaa kyllä jo. Liian makea mun maku. Joo, sama. Tää menee kuitenkin jatkoon. Sitten, mikä otetaan seuraavaksi? Hei, meitsi vuoro valita. Niin mä sanon, että otetaan täältä nyt Launcherin Minci Mojito. Eli siis, eikö tää nyt käytännössä tarkoita sitä, että on mojito? Kyllä. Ja nämä on 250 millilitrassa tölkeessä, eli nämä on vähän pienempiä. Ja ainakin mulle ei ole välttämättä huono asia, että tölkki on pienempi. Se ei kerkeä väljähtymään ja se pysyy kylmänä niin kuin tavallaan pitempään. No se riippuu ihan täysin, miten sä sitä juot. Mutta kuitenkin, että niin kuin isossa tölkissä, kun on juomia, niin ne kerkeä väljähtyy ja vähän lämpenee monesti. Eli otetaan tuosta noin Launcheria, ihan uusi tuote markkinoilla. Eli käytännössä lonkeroa ja seltzeria laittu yhteen. Niin testataan tosta. No nyt on hyvä. Ja sit kokonaan sugar free tääkin. Jatkoon. Menee jatkoon. Joo. Hyvin mojittomainen. Kyllä mäkin sanoisin, että hyvin mojittomainen. Se kuvaa tosi hyvin, että miltä se maistuu. Mutta jälkimaku tässäkin aika makea. Niin on. Joo, kyllä on makea. Joo, tässä on kaloreita. Tässä sanotaan, että koko tölkissä on 75 kaloria. Että tääkään ei ole mikään kaloripommi. Ja mikä erona noihin laittilonkeroihin, niin tää on 5,2. Mutta saat sä tästä sitä lonkeroa? Ei. Se ei kyllä. Yes. Tosi mojittomainen. Tosi monittomainen. Kyllä. Leidin vuoro valita. Mä valitsen tän. Yes. Ja mikäs meillä on maku? Ja tää oli Citrus Crispy. Joo. Launcheri. Onpa hauska tuo nimi. Launcher. Niin joo.
Siinä on mun mielestä ollut aika hyvä innovatiivisuus, kun sitä on keksitty juurikin näin. Aika tommonen sitruksinen tuo tuoksu. Mikä tässä on jälkimaku? Siis tosi jännä makuinen. Mutta ei ole kyllä huono. Ei ole huono, aika semmonen sitruunaseltserimäinen, mutta paljon makeampi. Niin, oli taas tosi paljon makeampi. Ihan älyttömän paljon makeampi. Joo. Eikäs, en mä tiedä, onko sitruuna maistuu sitruunalta. Sitruuna maistuu sitruunalta ja se maistuu sitruunalta. Kyllä, juurikin näin. Mennään seuraavaan. Täällä on yksi jokeri mukana, mikä ei ole laittituote, ja se on tää, miten lausuntapäällikkö tää sanotaan? Summer Mandarin. Joo, Summer Mandarin suomeksi. Ja otetaan tosta noin. Kiva ääni. Aika tommonen jaffamainen tuo On jaffa. mandariinijaffa. Mutta siis tääkin on mun mielestä tullut Hartsulle niin kun tälle kesälle uutena. Maistetaan se. No se maistuu mandariinille vähemmän yllättäen. Tää on ihan jaffaa. Niin joo. Siis aivan jaffaa. Onko päivä 3 aamu? Oh. Päivä 3 aamu tätä näin. Ehkä pikku vodkakärki. Joo, näkisi, että menee. Kyllä. Jaffa. Kyllä. Joo, se on jaffa. On hyvä. Mutta myös taas aika makea. On. Tai onko jopa todella makea? On. Joo, todella makea. Jenni vuoro valita. No me otetaan seuraavaksi toi mansikka tuolta pois. Mansikka, mustikka. Mansikkahan on mun lemppari marja. Onko? Että siinä mielessä se on vähän hassu, että mä ränkkäsin tän ennakko-oletusten perusteella viimeiseksi. Tosi makealle tuoksu. Huh. Siis mitä ihmettä? Nämä on laittituotteita ja niinku todella makealle tuoksu. Mutta ei oo niin makea, siis samaan kategoriaan kuin nuo muut. Tässä rupeaa juontajakollega jo vähän röyhtäytyttä. Täytyy ottaa väliröyhtyä. Tässä on maisteltu vähän ennen tätäkin maistelua, niin muutama päivä kuukausi. Pikku hapot rupeaa olemaan maassa. Tämä on mun mielestä parasta Hämeenlissä. Mäkin melkein sanoisin. Mitä ihmettä? Olisi voinut kuvitella, että se on makea kuin mansikka, mutta tämä maistuu mun mielestä. No toki mä tykkään seltsereistä itse, ne on mun ihan lemppareita. Ja tämähän on esimerkiksi tämä launcheri tehty vähän niin kuin silleen, että se on makeampaa. Tai siinä on enemmän makua kuin seltsereissä, kun seltserithän on aika vissyä. Niin sitä, sen mä tiedän, että ne on hakenutkin noihin enemmän makua. Mutta tämä on niin kuin mun makuun tähän mennessä paras. Tää ei ainakin näistä niin kuin, Kyllä. Niin laitetaan ykkössijalle. Eli tällä hetkellä menee ykköseksi tämä Kyllä. mansikka. Ja sitten toi mandariini. Onko meitsi vuoro valita? Sun vuoro. No sitten me otetaan täältä hittituote, mikä tuli muutama vuosi sitten markkinoille, mutta siitä laittit. Mä join tätä yhdessä vaiheessa ihan sikana ennen kuin mä rupesin juomaan seltsereitä. Niin tätä tulikin tattu. Niin tuttu haju. Makeahko. Tämä maistuu erille kuin ananaslonkero. Perinteinen. Haisee ihan samalle. Maku on ihan eri. Eikö ole? Aa. On huonompi. No, vähän joo. Onkohan tässä, kun tää on sokeriton, niin tekeekö se nyt, että tästä on yritetty tehdä semmoinen ei niin makea? Joo.
Varmaan. Mutta siis kyllä mä ennemmin ostasin. Outo sivu, joku Niin, outo niin sivumaku. Mä ostasin ennemmin ananaslonkeron, Tavallisen, vaikka niin mäkin. onkin kaloreita, mutta ei sitä nyt niin paljon tule juotua. Ei. Niin, joo, mä otan pikku testi. Jos mulla onkin mieli muuttunut. Niin. Joo, ihan ok. Siis kyllä noita jois Mulla saattaisi jäädä jopa juomatta. vähän juomatta. Okei. No nyt on helppo. Meillä on 2 jäljellä. Mennäänkö viimeisenä perinteisellä? Mennään. Eli Joo. seuraavaksi otetaan täältä Longchair ja Jaisi Pure. Yes. Tää on makea. Tuoksuuko jo silleen, että joo. Ei mulle. Onko liian makea? On. Mutta onko semmoinen ihan jääkylmänä, jos menee terassille yhdelle jäitten kanssa, niin onko silloin? No mä en oikein niinku päärynä siideristäkään perusta. Niin Meitsehän on vanhoja Linda-siideripäärynä miehiä, niin mä oon siis pentuna vetänyt Linda-siideriä, sitä Joo. päärynää. Tää siis mun mielestä on hyvä. se on varmaan se päärynä, että mulla on sitä kohtaa joku... Joo, mä tykkään tästä. Joo. Tää menee mulla jatkoon. Ei tää ehkä liian makeata. Mutta mä oon tosiaan seltseremiehiä. Niin en mä näitä niinku jois mitään. Sanotaan, että jos 10 pitäisi juo, niin rupeisi varmaan tökkimään jossain vaiheessa. Joo. Ja myös se, että nämä sais olla mun mielestä kaikki vähän jopa kylmempiä. Että meillä on nämä ollut veneen jääkaapissa jonkun aikaa. Totta. Niin sekin tekee ehkä... No niin, rauhoitu puppe. Minua on tänään arvosteltu siitä, että minä röyhtäilen. Tuo lokki tulee syömään meille. No niin, nyt mennään eteenpäin. Sitten viimeisenä meillä löytyy täältä ihan perinteinen lonkero, tietenkin light-versio. Ja tämähän on mun mielestä ollut olemassa, mutta sehän on ollut valkoinen tölkki. Niin, on. Niin mäisesti, mutta mun mielestä se on 5.5, kun nämä on nyt 4.5. Se on vähän tiukempaa tavaraa. Niin, että tietäjät voi sinne kommentoida, että miten se menee sen aikaisemman laittilonkeron kanssa. Ja jos olette maistanut tätä uutta, niin onko tämä eri makuusta kuin se vanha laittilonkero, mikä oli mun mielestä 5.5? Toki jos arvostellaan hetken aikaa tätä ulkoasua, niin tässähän on myös ne Niin valkoiset, niin kuin näissä kaikissa. Niin jo. Että joo. Otahan siitä kuule höntöntön. Häntäntäntä. On hyvä. Haisee ihan lonkerolle. Onko tuttu haju? Oh. Joskus oot maistanut. Ihan perus. Mutta Siis onko tämä parempaa kuin normilonkero? tässä on joku sivumaku. Siis tuo on hyvä. Ei ole niin makea. Ei se mun mielestä oli niinku piruu hyvä. Joo. Hei meitsi tykkäs Joo. tästä näin. Jatkoon. Aina tietenkin 4.5, että kyllähän 5.5 lonkeron kuuluisi olla, mutta otetaan tuo nelipuolikoski vastaan. Sun suosikit. Aloitetaan huonommasta. Tää oli mun mielestä huonoin. Se oli se päärynä. Niin, päärynä, koska mulla on se päärynän kanssa joku ongelma. Sitten seuraavaksi mä laitan tän. Tässä oli joku outo sivumaku. Mä tykkään kyllä siitä ananaksesta, tavallisesta ananaksesta. Sitten me laitetaan, tää ei jotenkin lähtenyt, vaikka tää oli Se ennakkosuosikki. lähti sun ennakkosuosikkina. Niin, Heppana, niin. ykkösheppana, kisoja. Ja sitten me aletaan mennä tää,
tää. Mojito voitti. Mm. Okei, aika siisti. Kuitenkin tässä on aika klassikko tuote Hartsu originaali, niin Launcherin mojito vaan nokittinen. Ja siis, jos mä oon Beach Clubilla, niin mä otan aina mojiton siellä. Mm. Ja mä sain tästä sen saman viban. Eli sä oot mojito naisia. Kyllä mä oon mojitto naisia ja... Joo. Joo. No, ei huono valinta. Meitsillä varmaan kanssa mulla huonoin on tää mandariini. Liian jotenkin makee. Ei tää Lingonbergikään, eli vadelma eli puolukka. Niin ei ehkä meitsin suosikiksi noussut. Sitten mä sanoisin, että vitsi tää on vaikea. Sitten mä sanoisin, että ananas. Sitten mulla menee kaikki launcherit siihen samaan ryppääseen. Mulle näistä ehkä kuitenkin paras oli mojito. Joo. Mä en ole ihan varma, mitä mä sanoin, kun mä join, mutta nyt kun mietin, niin kyllä se niin makua jälkeenpäin, niin tää mojito. Ja sittenhän nämä kaksi. Vitsi, mä en osaa sanoa, kummin päin nämä menee. Mut käykö tässä niin, että siis sinun arvostelussa perinteinen lonkero? Niin, kyllä Niin. tässä ehkä kävi. Ei lähtenyt kyllä, niin kuin, jos mä olisin ajatellut alun perin, että mitä mä valkkaan, niin nämä kaksi. Eli mansikka ja ihan perinteinen lonkero, niin pitääköhän mun ruveta sittenkin oman lonkero. Oli ihan pirun hyvä. Mä en osaa laittaa noita järjestykseen. Hei, mitä sanot sen verran vielä visuaalista ulkoasusta? No, lonkerohan on nyt aina perinteinen ja kiva, mutta minua kyllä puhuttelee tää. Siis mun mielestä tässä Tää on jotenkin Launcherin, tyylikäs. niin tää Launcherin niin kuin tuotteistus, niin tää on onnistunut mun mielestä ihan pirun hyvin. Ja toki mä oon seurannut näitä sosiaalisessa mediassakin ja mitä mainoksia tulee, niin kaikki on niin kuin tosi tyylikkäästi toteutettua. Että tää on kyllä niin kuin... Onko vähän semmoinen premium-tuote? On tää premium-tuote ja tää on mun mielestä kaupassa hinnaltaakin vähän premium-tuote. Siihen nähdään, että tää on 250 millilitraa ja no en sano hintaa, voitte itse tsekata kaupassa, että mitä nämä maksaa, mutta jos vertaa vaikka johonkin Hartsun seltseriin, niin selkeästi kalliimpi. Joo. Mutta ei mitään. Jäähänkö me kattelee auringonlaskua ja Eikö me jäädä? kai nämä olisi juotava pois Kuka uhrautuu? Otetaanko vielä loppuhörpyt suosikeista? Joo. Kiitoksia Jenni, kun tulit kanavalle tämmöiseen makutestiin. Ja chin chin. Chin chin.